tervetuloa uusimman videon pariin. Tänään vuorossa Erkki Johannes Raappana. Hän syntyi 2. kesäkuuta vuonna 1893 Oulujoella. Hän oli jääkäri, kenraali, majuri ja hänet tunnettiin myös nimellä Korpikenraali. Erkin vanhemmat olivat asianajaja Juho Raappana ja Maria Lovisa Stenius. Juhohan oli aikoinaan Kalevan perustaja ja toimikin tämän lehden päätoimittajana. Erkki kävi koulua Oulun normaalilisiossa 8 vuotta ja sai päästötodistuksen samaisesta koulusta vuonna 16. Koulun jälkeen Raappana päätti ryhtyä jääkäriksi Saksan armeijaan. Jokemiin pääsy osoittautui vaikeaksi. Saksaan haluaville oli kerrottu jo etukäteen, että mikäli Kemissä on odotettavissa vaikeuksia, siitä tiedotetaan Peräpohjolan junan veturia lähinnä olevan vaunun oveen liimatulla 10 pennin postimerkillä. Ja tämä merkkihän löytyykin ovesta. Raappana halusi pelata varman päälle, joten hän kiinnitti myös käymälän oveen tällaisen 10 pennin postimerkin. Liekkö tämä toiminut pelekona, mutta vaunusta poistui kaikkiaan 16 miestä ennen Kemiä, mutta Raappana ja hänen luokkakaverinsa Wiklund, myöhemmin tunnetaan myös nimellä Wikla, ajoivat Kemiin asemalle saakka. Kemissä vastassa oli runsaasti poliiseja ja santarmeja. Ja santarmihan tarkoittaa sitä, että on sotilaallisesti järjestetyn yleistä turvallisuutta valvovan poliisin jäsen, eli tuolloin venäläisiä sotilaita. Pojilla oli vankka etu siinä, että poliisit tunsivat heidät valmiiksi, joten heitä ei tarkastettu. Raappana johdatti itsensä ja pienen porukat väistellen venäläispartiota kohti Ruotsia, ja Ruotsista jatkettiin sitten matkaa Saksan Lokstettiin. Saksassa hän osallistui kuninkaallisen Preussin jääkäripataljoona 27. riveissä Missejoen, Riianlahden ja Aajoen taisteluihin Venäjää vastaan. Hiilisgruppenführeriksi ylennetyllä Raappanalla oli ylennys heti vuonna 16. Hän sai ratsujääkärikoulutuksen pataljonan ratsuosastolla. Raappana sai ylennyksen jääkärisuppeereniksi, eli luutnantiksi, ja hän saapui Vaasaan helmikuun 25. päivänä vuonna 18. Hän kävi nopeasti Oulun suomalaisilla klubilla ja kotona, jonka jälkeen hän lähti rintamalle sotimaan Suomen sisällissotaan. Raappana askeleet veivät Karjalan kannakselle, jossa hän taisteli saksalaisen everstin Eduard Asfeldin armeijaryhmässä. Tämän ryhmän tehtävä oli edetä Kivennavan kautta Viipurin ja Pietarin väliselle radalle ja räjäyttää Raivolan seudulla olevat sillat. Mutta punaiset puolustivat panssarijunan avulla ankarasti Raivolan asemaa, kirjaimellisesti viimeiseen mieheen asti, eli punaisilla ei jäänyt yhtään mistä henkiin siellä. Vappuna Raappanasta tehtiin luutnantti ja hänet määrättiin Karjalan ratsujääkärirykmentin 2. eskadroonan päälliköksi. Huhtikuussa vuonna 19 oli jälleen uusi määräys ja hänet määrättiin Keski-Suomen rykmentin 1. konekiväärikomppanian päälliköksi. Ja toukokuun 6. päivänä hänelle tuli ylennys kapteeniksi. Ja syksyllä oli jälleen siirto, eli hänet siirrettiin suojeluskunnan Hämeenlinnan päällystökoulun johtajaksi. Vuonna 1920 Raappana suoritti ylioppilastutkinnan ja hänet merkittiin Helsingin yliopiston kirjoihin. Syyskuussa vuonna 20 Raappana nimitettiin Joensuun suojeluskuntapiirin päälliköksi. Piirin sotilaskoulutus sai uutta vauhtia kurssien taistelun harjoitusten avulla. Hänen kanssaan Joensuuhun muutti myös rouva Sylvitoini Hilma Markhentta, oma sukuaan Eriksson. Vuonna 21 heille syntyi poika, Erno Juhani, ja vuonna 25 Sylviä Marjatta. Elokuussa vuonna 2021 hänestä tehtiin rajakomendantti. Tuolloin Suomen itäraja oli erittäin epämääräinen, vaikka rajapaperilla olikin olemassa. Ensimmäisellä rajamatkalla Raappana tutustui Vuottoniemellä seudun kuuluisaan suurmetsästäjän Feodor Maksimaiseen. Raappanalla ei ollut karttaa, niinpä Maksimainen piirsi Raappanalle Matti Savuken laatikon kanteen kartan, jossa näkyvät rajan kulkuja tärkeimmät kiintopisteet. Vuonna 1925 Raappana tehtiin majuuri ja hän meni sitten sotakorkeakoulun komentajakurssille, jonka jälkeen hänet ylennettiin everstiluutnantiksi vuonna 1928. Samaisena vuonna Raappana pani rajavartioston henkilöstön ratkaiseman karttatehtävää, jossa käsiteltiin koukkausta Ilomantsin Möhkön suunnasta.
Tätä harjoitusta kokeiltiin myös maastossa sekä ennen talvisotaa että sitten käytännössä talvisodan aikana. Suurimmat erot tässä koukkauksen tekemisessä verrattain harjoitusolosuhteita kuin talvisotaa oli se, että talvisodassa rykmentin sijaan divisiona oli vastassa. Raappana oli taitava kulkemaan metsässä ja hän eritoten rajamiehille painotti sitä, että oma alueeseen maaston pitää tuntea erittäin hyvin. Hänellä oli myös tapana kuulustella rajamiehiä pyytämällä heitä kuvaamaan jotain rajaosuutta tai partiopolkua ilman karttaa. Kuten tiedämme, vuonna 1939 Neuvostoliitto ehdotti Suomelle laajoja alueluovutuksia Leningradin turvallisuuden nimissä. Ja kuten tiedetään, niin tästähän syntyi sota. Mutta kuitenkin ennen sotaa kerettiin vielä käynnistää liikekannallepano ylimääräisten harjoitusten nimellä lokakuun 7-11 välisinä päivinä. Ja neuvotteluthan katkesi kesken sotaharjoituksen 9. päivänä marraskuuta. Raappana ylennettiin everstiksi ja nimitettiin Pohjois-Karjalan ryhmän komentajaksi. Hän sai vastuulleen Lieksa-Kuhmon rintamaosan puolustukseen. Varustuksesta voidaan mainita, että kokarit riitti joka miehelle, mutta muuten varustetaso oli surkea. Ei ollut tarpeeksi aseita, vaatteita tai muitakaan varusteita. Raappana yllätti monet ja antoi sellaisen käskyn, että suojeluskunta oli riisuttava aseista ja antoi ne omien joukkojensa käyttöön. Lisäksi Raappana kävi kauppaliikkeissä takavarikoimassa kaikki mahdolliset varusteet. Mainittavaa on myös, että Raappana hankki omille upseereilleen omalla kustannuksellaan saksalaisen panssarikenraalin Erwin Rommelin teoksen Jalkaväkihyökkää. 30. marraskuuta vuonna 1939 Neuvostoliitto hyökkäsi Suomeen. Raappana veti heti kenttävartiossa taemmaksi ja sijoitti 2 pataljoonaa telttoihin korpeen. Niinpä Neuvostoliitto hyökkäsi vahvennetulla rykmentillä kohti tyhjyyttä. Raappanan käskystä lähti 2. pataljoona katkomaan vihollisen selustayhteyksiä. Viholliskomentaja pelästyi Raappanan koukkasta niin, että veti joukkonsa rajan taakse jo ennen vuodenvaihetta. Vihollisen hyökkäysvaunut yllättivät Raappanan, koska hän ei ollut tällaisia tankkeja ennen nähnyt. Partiopojat valmistelivat bensiinillä ja tervellä täytettyjä polttopulloja Raappanalle hänen kehoituksistaan. Paremmin nämä polttopullot tunnetaan Suomessa nimellä Molotovin koktail. Tilanne rintamaosan pohjoispuolella oli vakava. Neuvostoliiton 54. divisioona pääsi Kuhmon kohdalle pitkälle Suomen puolelle. Lieksan kohdalle kaikki neuvostojoukkojen hyökkäykset lyötiin takaisin rajan taakse. Kun tilanne rauhoittui, Raappana joutui lähettämään joukkojen Suomussalmelle ja Kuhmoon. Rauhansopimus syntyi ja rauha solmittiin 12. maaliskuuta vuonna 1940. Välirauhan aikana Raappana toimi Eversti Jalmar Siilasvuon entisen 9. divisioonan ja myöhemmin Maaselän sotilasläänin komentajana. Talvisodan jälkeen perustin Kuhmon ja Lieksan alueelle 10. prikaati, joka käytettiin runkona vuoden 1941 kesäkuussa muodostettuun 14. divisioonaan, jonka komentajaksi Raappana määrättiin. Sodan jälkeen Raappana on todennut muun muassa, talvisota oli meille kova koulu, mutta vielä kovempi se oli venäläisille. Ja toinen kommentti, joka hänen suustaan on tullut, on, kyllä ne olivat avuttomia. Jos meillä olisi ollut vähänkään parempi aseistus, niin toisin olisivat asiat, mutta hyvä näinkin, saamme olla tyytyväisiä tulokseen. Ja rauhan jälkeen on aika aloittaa jatkosota. 3. heinäkuuta vuonna 1941 Raappana sai käskyn hyökätä. Hyökkäyksessä vallattiin muun muassa Repola, noin 5 päivää tähän kulujaan. Raappana näkee edessään pitkän ja paikoitellen kapean Lieksan järven. Vihollinen on järven itäpuolella. Raappana on tiedustellut ratsaan järven itäpuolista maastoa vihollisen selän takana. Hän päättää toteuttaa erittäin hurjan suunnitelman. Ja tähän suunnitelmahan kuului, että joukot eivät kierrä järveä, vaan ylittävät sen virtaan kapeikon sillan kautta. Tämä on yksi Rukajärven suunnan huikeimmista koukkausoperaatioista, koska tämähän suoritettiin keskellä päivää. Lieksan järven ylityksen teki mahdolliseksi se, että virtaan kapeikon itärannalla oli saatu sillan pääasema haltuun, joka esti vihollisen tähystyksen sillalle. Tätä operaatiota Raappana valmisteli erittäin huolella. Hän muun muassa ajatti turvetta sillalle melun peittämiseksi. Ja lisäksi vihollista harhautettiin
tehtiin, niin komentamalla kokonainen komppania ajoneuvojen marssimaan edestakaisin toisella suunnalla, josta syntyi sitä melua ja pölyä. Myöhemmin venäläiset sotavangit ovat kertoneet, että harhautus onnistui täydellisesti. Raappana valvoi henkilökohtaisesti sillan ylitystä. Löytyy myös joitakin pataljoonia, jotka olivat annetun käskyn vastaisesti ottaneet mukaansa liikaa ajoneuvoja. Raappana etsi käsinsä jalkaväkirykmentti 52 komentajan eversiluntantti Raunion. Tästä seurasi herrojen välillä erittäin tiukkasanainen ja kireä keskustelu. Tässä samaisena aikana polkua pitkin tuli ammuskärry, jota ajanut savolaissotilas kertoi pelkevänsä, että kuorma räjähtää. Tästä seurasi se, että komentajien sanailu vaihtui hymyksi. Tämä tilanne päättyi onneksi kädenpuristukseen ja menestyksen toivotuksiin, eikä riitoja jatkettu. Tämä ylitys onnistui, koska eihän kukaan odottanut näin röyhkeää toimintaa, varsinkaan keskellä päivää. Hiljaisuus oli pitkä ja jatkui vielä seuraavan päivän. Saartojoukkojen korpitaival oli nimittäin pitkä, jolloin Raappanakin alkoi hermostumaan ja miettimään suunnitelmansa. Se on vesiperä, hän totesi. Ei siellä mitään vihollista ole. Raappana olisi halunnut komentaa saarto-osaston takaisin maanteelle, mutta divisiona esikunta oli eri mieltä. Ja muutama tunti eteenpäin, niin siellä alkoi taistelu, joka johti melkein koko vihollisen tuhoamiseen. Tästä seuraavana aamuna Venäjällä oli muun muassa tiedotettu sitä, että tilanne on sekava ja kaikki murtuu. Sekä se, että venäläiset upseerit odottavat määräyksiä. Vuonna 1941 Raappanasta tulee Mannerheimin ristinritaari. Ylipäällikkö ja kenraali Tuomo ratkoi kenraaliylennyksiä. Tuomo on muun muassa todennut, että Raappanan vuoro tulee myöhemmin, jollei hän kuole ennen sitä, koska oli hän Raappana rämäpään maineessa. Uuden vuoden aattona Mannerheim teki kuitenkin Raappanasta kenraalin. Asemasotavaiheessa päämaja teki usein tarkastusmatkoja joukko-osastoihin. Päämajassa puhuttiin usein Raappanasta, koska vierailu niin sanottuneen korpidivisioonassa sisälli myös eräänkäyntiä, metsästystä ja kalastusta. Vierailla nähtiin myös usein korkeita vieraita, niin saksalaisia kuin suomalaisiakin. Vieraiden joukossa on nähty muun muassa marsalkan lisäksi kenraali Tuompo, Airo, Laakus ja Saksan Wehrmachtin edustajan päämajasta jalkaväen kenraali Waldemar Erfurt. Suomi saavutti sodan viimeiset merkittävät voittonsa Ilomantsissa heinä-elokuun vaihteessa vuonna 1944. Puna-armeijan hyökkäykset Karjalan kannaksella ja Aanuksissa olivat tuolleen jo rauhoittuneet. Mutta Ilomantsin suunnalla Neuvostoliiton kaksi divisioonaa olivat edenneet turhan pitkälle. Hyökkäys uhkasi koko toisen armeijakunnan vasenta sivustaa. Näinpä Raappana sai käskyn siirtyä Ilomantsiin ja perustaa ryhmä Raappanan, jotta viholliset saataisiin lyötyä. Raappanalle alistettiin viivytystaistelua käyvät 21. jalkaväkiprikaati ja rajavartiopataljona 3 sekä täydennyksenä Karjalan kannakselle siirretty ratsuväkiprikaati. Lisäksi Raappanan divisioonasta käytettiin joitakin osia, jota johti eversiluntantti Partinen. Raappana tunsi alueen kuin omat taskunsa ja antoi vihollisen 289. divisioonan edetä Kuolismaalta Ilomantsiin johtavaa tietä pitkin kapealle Konnukkajärven kannakselle, johon se sitten pysäytettiin. Perässä tulossa oleva 176. divisioona saarettiin siten, että Partisen osasto P katkaisi venäläisten pakotien hyökkäämällä pohjoisesta. Tähän vihollinen reagoi siten, että se lähetti motitettujen divisioonensa avuksi merijalkaväkeä, mutta turhaan. 9. elokuuta mennessä ryhmä Raappana oli tuhonnut koko 289 divisioonan, tai ainakin melkein kokonaan. Tässä 76. divisioonasta osa onnistui kuitenkin murtautumaan itään. Merijalkaväen pataljonat kärsivät huomattavia tappioita. Tällä taistelulla oli erittäin suuri merkitys psykologisesti. Olihan juuri jouduttu luopumaan Aunuksen ja Karjalan kannas puna-armeijan painostuksen edessä. Raappanalle esitettiin näistä taisteluista Mannerheimin ristiä toiseen kertaan, mutta tähän ylipäällikkö ei suostunut. Ei ole kuitenkaan syytä väheksyä vihollista. Se murtautui moteista ulos, tosin heiltä jäi raskas kalusto sinne.
Puna-armeija oli ottanut suomalaisista oppia pitkän sodan kuluessa. Tosin miehistön hukkakin oli huomattava. Sodan jälkeen valvontakomissio painosti Suomen johtoa ja Raappana passitettiin eläkkeelle. Raappana kuoli 14.9. vuonna 1962 Joensuussa ja hänet on haudattu Joensuuhun.